kun alkushouta katseli ja fiilisteli. Areena alkaa olla täpösen täynnä. Pudotuspeleissä puolivälierä-sarjan 7. ottelu. Kärpät Ilves-sarjasta. Aivan käsittämätön latinki on tällä hetkellä. Sen aistii joka puolelta. Tämä on ihan selkeästi se, että tuolta 7. puolustajaa rosterissa ei käytetä, jos sieltä loukkaantumisia tulee. Marko Anttila kääntää maalille. Ei ole yhtään ilmaista tilaa. Makselle Rindeelle pitää maalin edustan. Ja näin tulee puolestaan Arttu Hyry ja laukoo! Ja laukoo laaserilla! Kärpät 1-0 johtoon! 2.45 on pelattu ottelun avauserää. Ja nelosen sentteri, tämän päivän synttärisankari, Arttu Hyry 1-0 Kärpille. On ollut tässä sarjassa Hyry kyllä erinomainen. Ja nyt tähän katsoo tuon hyökkäyksen, kuinka se rakentuu. Ensin Anttila koittaa heittää maalille tuonne kiekkoon, mutta se ei mene ihan sinne, mihin olisi halunnut poppaa, vaan laidasta ulos ja hyvän annen laukaus takapeltiin ja tää peli on korkattu. Simo Johansson viivalla, Petri Kontiola pyörittelee. Siinä on Nick Baptist neljän keskellä ja Haapala toisella puolella, siitä se laukaus lähtee ohtamaan blokkaa. Haapala kevyesti liukuu päätyyn, hyvin lähtee kyllä Ilveksen ylivoima käyntiin. Suomi. Laukaus tulee ja tulee tolpasta ulos. Se oli kyllä napakka ranne, mutta Emeli Suomi ei saa vielä onnistumista maalimuodossa tähän sarjaan. Ja vielä on Ilves mahdollisuus. Toinen ylivoimakoostumus on tullut jäälle. Lancaster viivalla. Ei tehopisteitä vielä tässä sarjassa. Kiekko maalin eteen. Ja nyt siellä on paikkaa Joona Ikosella. Siellä on myöskin Odeen paikalla. Ja Blomqvist peittää jäänpintaa. Ja lopulta tästä pelikatko tulee. Tässä nähdään, että Suomi pari potkua alaspäin, saaton linja tuosta noin takakulma, siellä ei iso tilaa, mutta kiekon mentävä tila siellä on, mikä Suomi näkee. Haapala erittäin hyvin maskissa, mutta tolppa sisään, tolppa ulos, tällä kertaa ulos. Ja tässä vielä mäntykivi, sitten on vielä Joona Ikonen ja Joona Sode tuolla maalin edustalla, mutta ei vain tulosta tule. Paritta. 18 minuuttia erästä käynnissä ja Arttu Hyryn maali edelleen ainoa avaus erästä. Nyt tulee katko, Haapala kääntää, loisto paikka ja siinä tulee Sebot ja vetää kyllä melkoisen voltin takakierteellä. Siellä on tuomarin käsi pystyssä, se on kampitus ja toivottavasti Sebot ei nyt tuossa kolauta päätään ja loukkaa itseään pahemmin. Oli hurja tilanne hurjalla vauhdilla. Haapalan kova tarjoilu ja Ilves sillä ylivoimalle pääsee, mutta katsokaa. Sieltä möyryää Mäenalainen ja aivan linkkuun. Joo, ja kovaa tulee tuohon jäähän, koska italialaistyylinen linkkari lävähtää siinä. Kyllä, ei pysty millään ottaa vastaan. Että siinä on ideanikkari tähän ylivoimaan. Johansson Mieho Kontiolalle. Kontiola leipoo Johansson. Yritys on pitkä, muuttaa vähän suuntaa. Ja edelleen Blomqvistin paketti on kasassa. Mieho, Haapala, Suomi. Suomi lipuu, lauko hakee siitä vielä lapa. Haapala on hereillä! Lempäälä on hereillä! Haapala tuikkaa maalin edustalta tasoituksen. Ylivoimalla 1-1. Ja maaginen ilta. Maaginen seiskapeli-ilta. Se saa jälleen vähän lisää värinää. 1-1, Henri Haapala. Kyllä, lähtee hyvästä Kontiolan ja Miahon pelistä. Täältä jo edeltänyt tätä tilannetta. Kiekko päätyy tuonne Suomelle, joka toimittaa sen tuohon Miaholle maali eteen ohjaa. Se on Henri Haapalalle tämän sarjan toinen maali, 4. tehopiste. Pyörällä on myöskin pudotuspelien, liigahistorian pudotuspelien ylivoimamaalitilasto jaettu ykkönen. Kristian Kumselan kanssa 18 ylivoimamaalia. Siitä Johanssonin laukaus ja nuo toimitukset, ne ovat hyviä tuolta viivalta. Ja nyt siellä on myös Ilves-pelaajaa maalilla. Mutta niin kuin äsken sanoit, että nyt tavallaan se reagointipuoli on Kärpillä, koska Ilves äskeistä erää vei. Okei, osittain se on juuri näin, mutta niin kuin Lassikin studiosta hyvin sanoi, että eihän tämä mikään semmoinen niin yllätys ole, että näin saattaa käydä, että Ilves saa hetkittäin pelinsä kulkee ja ottaa sitä hallinta. Ja sitten kun se paikka tulee, niin vastaavasti iskee siitä vastaan, että kyllä tämä tasaisesti mennään koko ajan. Kontiolan laukaus tulee raudoista ulos. Se on vähän yllättäväkin kääntö.
mutta raudat pelastavat Kärpät ja Joel Blomqvistin. Ja sitten tulee Ville Leskinen Julius Junttilan kanssa. Siitä Leskinen ja Mäenalainen lataa Langhammerin patjasta ulos ja lisää tulee. Ja nyt sitten, nyt ottaa sitten varmaa työtä myöskin Langhammer, kun sieltä vielä pääsee Damir Musin laukomaan, mutta ei onnistu. Ja tässä tuo konnan laukaus. Käsi varresta. Joo, kyllä. Lähellä on ja siitä 15 sekuntia eteenpäin, niin Mäenalainen pääsee taas vastaavasti aivan unelmapaikasta tällä ja ihan hyvä laukaus, mutta Langhammerissa ajalla väli. Mikko Niemelä puolustaa, taklaa, kapteeni Suomi ottaa vastaan, Haapala liikuttaa, Sebö pelaa viivaa, Johansson levittää ja Kontiolan kautta kuvio kuntoon. Ja sitten lähtee. Pyöräytys Johanssonille, uudestaan Kontiola. Pelaa vielä Haapalalle, joka kääntää sinne ja nyt on Säpinä jälleen. Siellä on Sebö, siellä on Suomi, siellä on Kontiola ja siellä on kiekossa. Oi, oi, kyllä nopeasti saa Kärpät reagoitua tuohon. Nimittäin jos siinä olisi vähänkin jäänyt kattelemaan, se varmasti irtokiekko olisi ollut repussa. Erinomaisesti kääntää myös Haapala tuohon keskustaan ja siinä on kyllä, siinä on maalipaikka. No, Luukki ensi sieltä ja lavasta tulee Sebökin ohjuri. Siellä on kärkkymässä Suomi, mutta aivan loistava tuki tulee Blomqvistille omilta puolustajilta vielä siitä maalin edusta. Erinomainen torjunta kyllä tohon noin. Vielä saa itse tehtyä sen torjunnan, vaikka ohjaus tulee noin läheltä Sebokin. Ja siitä loikkaa puolustajan parikka. Nosto. Leskinen katkaisee ja nyt on menossa Junttila pystyy, mutta syöttö on epätarkka. Junttila ehtii siihen ensimmäisenä. Pelaa Mäenalainen rystysiirto. Langhammer peittää. Junttila tekeekö? Ei tee! Aivan loista paikka. Ei pysty virittämään, ei pysty virittämään. Ja homma jatkuu. Mäenalainen Junttilalle tarjotaan. Ei vielä riitä. Byström ei ole keskialueen puolella. Hyry aloitti maalinteon tänään. Levitys Emmanuel Sane. Räty päädyssä. Energiaa on kyllä tämä Kärppien nelonenkin tuonut. Nyt tulee Mäenalainen vaihdosta sisään. Ja siitä on käännön paikka. Nick Baptist katselee, katselee. Sieltä taustalta Balaseva tulee, vie, kääntää. Ja siitä patjosta Emeli Suomi. Ja mitä tekee? Mitä tekee Joel Blomqvist? Kiekko pelissä, Langhammer ja Blomqvist. Oi herranen aika. Mikä ikä? Ja vielä kerran. Mikä torjunta? Ai, ai, nyt on kyllä molemmissa päissä semmoset tilanteet ollut, että ei mitään järkeä tuossa tilanteessa. Les Lancaster saa oikein siirretä, saa oikein katsoa. Tässä vielä nyt ensin tuo Julius Junttila, hänen paikkansa ensin torjunnasta. Se on Kärppien paras. Les Lancaster saa oikein katsoa, saa oikein asetella siinä ja tässä näin. Sebok vie syvään. Emeli Suomi. Ja nyt katse numero on 74. Ja vähän otetaan happea jälleen sitten viime lähden muodossa. Veikkaan, että hyvin vähän. Kyllä tässä on niin hienoa peliä pelattu ja koko ajan menty kyllä päästä päähän. Iso Mustajärven nosto. Ohtamaa. Ja siitä lähtee Anttila laidalle Rindel kintereillään. Anttila yrittää siihen keskustaan. Viiva pitää ja levitys tulee Parikalle. Ja Parikka lataa laukauksen patjoista ulos. Iso Mustajärvi. Ei onnistu. Siitä kääntää puolestaan Leskinen. Ja Leskinen tulee sitten jo keskialueelle. Erinomainen mailapaine, mailapuolustus. Ja sitten tulee Petri Kontiola. Kontiola! Petri Kontiola! Ilves menee välieriin sitten vuoden 2001. Ja sankari numero uno on Petri Kontiola. 2-1 käsittämättömän upean sarjan jälkeen. Petri Kontiolan liigauran ensimmäinen jatkoerän ratkaisu tulee sellaiseen paikkaan, että se päättää yli 20 vuoden odotuksen Ilves-organisaatiossa ja fanien keskuudessa.